TPS-puolustaja Jani Tanska, maaottelutauko alkaa olla takanapäin ja torstaina kova haaste Kuopiossa, KuPS. Kaksi kertaa silloin tällä kaudella käyty jo. Joo, kaksi kertaa käyty, mutta ei vielä kertaakaan voitettu, että nyt otetaan se voitto sitten sieltä. Mites KuPSi pelaajamateriaalilta kuitenkin suhteellisen kova nippu, mutta majailee kuitenkin tuolla sarjata alkoi häntä päässä vähän niin kuin alisuorittanut tällä kaudella? No se on ollut tosi jännä, että niillä on hyvä joukko ja paperinhan se näkee, että ei niillä vaan jotenkin natsannut tänä vuonna. Vaikea sanoa, mutta kumminkin on KuPSin finaalissa ja Eurokentällä meni hyvin, että kyllä se osoittaa, että se on hyvä joukko. Mites tässä maaottelutauolla, niin porukka oli jonkun verran maajoukkoiden mukana ja muuta, mutta olette päässeet harjoittelemaan kuitenkin ihan kohtu hyvin. No joo, ekaksi levättiin vähän sen otteluruhkan jälkeen ja sitten nyt ollaan päästy harjoittelemaan hyvin ja päästy treenaamaan tota meidän peli parempaa kuin asia, kun se oli HIK:t vastaan. Että toivottavasti näkyy Kuopiossa, että se ollaan saatu peli eteenpäin. Te lähdette päivää ennen jo bussilla kohti Kuopiota tekee hotellikuolemaa. Onko sillä tietyllä tavalla kuitenkin merkitystä, että pääsee rauhassa valmistautumaan niin kuin tavallaan paikan päällä? No kyllä se on auttanut, että ei tarvitse suoraan bussista hypätä kentälle. Että kun saa olla yön siinä hotellissa ja aamulla käydä verryttelessä, niin kyllä jalat tuntuu ja kroppa muutenkin paremmat, kun peli alkaa. Mitä siellä, niin Kuopiossa vedetään muovimatolla? Tänään käydään vähän ottaa tuntumaan. Mennäänkö siihen? Joo, me ollaan sunnuntaista asti reenattu tuossa tekoruoholla jo tuota peliä silmällä pitäen. Ei mitään, oikein hyvää reissua ja toivottavasti voitto tosiaan, että Kuopiossa tällä kertaa tulee. Joo, kiitos.